Tiedätkö mitä? Siellä se Jorma vaan makaa siellä sohvalla ja haisee pierulle. Ja minä saan hoitaa lapset ja kaikki ihan yksin. Ja minä olen ihan loppu. Minä olen ihan loppu, kun se pieru vaan haisee siellä. Ja siellä on semmoinen pintynyt pieruhaju pershiki siinä sohvalla. Ja sit kun pennut menee ja hyppii ja pomppii sen sohvan päällä, niin se oikein pöllähtää se pershikihaju. Ja se Jorma ei tee yhtään mitään. Ei sit yhtään. Ja minä olen niin loppu. Kun minä joudun tekemään kaikki nämä yksin, hoitaa kodin ja se syö jääkaapin tyhjäksi ja polttaa kaikki mun tupakat ja vaan pieru haisee siellä, vaikka siellä tuulettaa, niin koko kämppä haisee sen pershielle. Mitä mun pitää tehdä? Miksi se Rodriguez jätti minut ja lähti takaisin Ecuadoriin? Se ei maksaa edes elatusmaksuja noista lapsista. Minä olen ihan loppu. Ei chillaa nyt vähän. Kyllä nyt kaikki järjestyy. Ei ole mitään hätää. On kyllä hätä. Minä ostin sen uuden sohvan ja se oli aitoa lehmän nahkaa. Kyllähän sinä tiedät, miten vaikea se on hoitaa lehmän nahkaa, kun itse oot tommonen lehmä. Ja mä ostin Tokmannin semmosen kangas, millä voi siivoa sen sohvan, mutta se ei auta, koska se pershiki haisee. Vaikka mä heittäisin nyt sen jätkän ulos, niin sen pershiki haisee siinä sohvalla ikuisesti. Ikuisesti sen haju muistuttaa mua. Mitä mä teen? Mä en enää jaksa, se vaan leikkaa päivät pitkät tai katsoo pornoa tai jotakin muuta. Mä en jaksa, mä oon niin väsynyt. Miksi mun Rodriguez jätti minut? Miksi? Jumala, miksi Rodriguez jätti minut? Ja lähti